kaikki! Tässä videossa mä maistan yksi huonoimmista ja yksi parhaimmista jäätelökahviloista Google Mapsin arvostelujen mukaan. Tää oli vissiin saanut 3.8 arvostelua Google Mapsissa ja tässä on vähän näitä arvosteluita. Nyt mennään maistaa tää, mikä oli saanut yksi huonoimmista arvosteluista Google Mapsissa, joten eiköhän mennä maistelemaan. No niin, nyt maistetaan tätä Ice Cream Cafen jäätelöä ja katsotaan, että onko yhtä hyvää, mitä arvostelut sanoi. Tässä maistuu niinku suklaa hyvin ja vanilja maku hyvin, että mun mielestä on aika hyvää tää jäätelö. Ei ole niin huono, mitä arvostelut sanoi. Ja tän hinta oli 3,70 ja makuna on Kinder joku Crunchy. No niin, nyt mä lähden testaa yksi parhaimmista jäätelökahviloista Google Mapsin perusteella. No niin, nyt ollaan tämän paikan edessä. Tää paikka oli saanut 5 tähteä Google Mapsissa ja tässä on vähän näitä arvosteluita. Nyt lähdetään maistaa, että pitääkö nämä Google Mapsin arvostelut oikeasti paikkaansa. Hello. I take these cookies. Tässä on vissiin maistaa tätä jätskiä ennen kuin se antaa, niin tietää miltä se maistuu. Toi on hyvä. Ja tossa olisi tuo jäätelö ja nyt maksuhommiin. Tämmönen cookies jäätelö, joten eiköhän aleta safkaamaan tätä. Kattokaa, tässä on jotain tämmöistä kastikettakin. Ja sairaan hyvää. Jotain keksiäkin mä sain tästä. Tää on kyllä oikeesti hyvää. Ehkä muuten parhain Fuge-jäätelö, koska mä oon joskus maistanut vähän noit rannalla noit, niin ne ei oo niin kovin hyviä, mutta tää on oikeesti jatkoon 5/5. Eli tää jätkin hinta oli 4 €. Kommentoi alas, minkälaisia videoita sä haluut. Esimerkiksi tämmösiä testailuvideoita, my day, vlogei, mä en tiedä. Kommentoi alas, niin mä teen. Kiitos kun katsoit, seuratkaa ja pistäkää tykkäys.